Ville Savolainen Dovecotista. Ylöspäin, näin. Kyllä. Joo, ja mä täällä kertomassa lähinnä, miten tämmöinen perinteinen sähköpostipalvelu on toteutettu sitten Azuren kaltaisessa pilvipalvelussa, että pieni esittely ihan vaan firmasta, mitä me tehdään, eli me kehitetään tuommoista sähköpostiohjelmistoa käytännössä IMAP-palvelinta, joka on aika lailla levinnyt ympäri maapallon, että sieltä löytyy yli 2 miljoonaa installaatiota ympäri maailman, että erikokoisia toki, mutta ollaan siis ohjelmistopuolella. Eli sähköpostipalvelu, mitä me ollaan tehty, niin normaalistihan tämmöinen, näitä on totuttu toteuttamaan niin kuin puhtaasti raudan päälle tehtynä, että se on tuommoinen normaali infra siellä taustalla ja verkot ja reitittimet ja load balancerit ja sun muut kilkkeet, ja sitten tuli viime aikoina tullut sitten tämä virtualisointi, mikä ei hirveästi poikkea siitä, että ne on edelleen niin kuin, koneita, että arkkitehtuurit on pysynyt samana, mutta niin kuin tämä kaikki verkkopuoli ja muu infra on edelleen niin kuin sen vanhan ympäristön kaltainen, että se mitä nyt tässä ollaan sitten tehty, niin tuotu tämmöinen perinteinen sähköpostijärjestelmä Azureen, ja tarkoituksena on kertoa, että mitä kaikkia Azuren ominaisuuksia pystytään hyödyntämään tässä sähköpostijärjestelmässä ja mitkä Azuren erityisominaisuudet on tuottanut pientä päävaivaa. Ja mitä ratkaisuja me ollaan sitten niihin keksitty. Et käytännössä ohjelmistot, mitä me nyt tähän, tämä on siis nyt tuotantoon menossa oleva asiakkaan postijärjestelmä, että se on ei vielä isoimpia mitä tiedetään, mutta ihan semmoinen 200 000-300 000 käyttäjäjärjestelmä. Ja tässä nyt lyhyesti sitten käy läpi, että miten se on tuonne Azureen viety. Eli meillä on tuossa ohjelmistokomponentteina, eli tämä webmail-osuus on Open Exchange, joka on niin kun pääosin avointa lähdekoodia oleva ohjelmisto, joka tarjoaa myös sitten niin kun aktiivisyykkiä ja kontaktikalenteria ja tuommoista pilvilevytilaa, tekstinkäsittelyä ja muuta semmoista. Ja sitten sen taustalla on sitten tämä meidän tuote Dovecot, joka tarjoaa sitten sen rajapinnan postien lukemiseen ja tallentamiseen. Ja lisäksi tässä on niin kuin tämmöisenä Azuren erikoispiirteenä, että sen sijaan, että me tallennettaisiin ne postit normaalisti niin kuin tiedostojärjestelmään, niin me käytetään suoraan Azuren Object Storagea sähköpostien tallentamiseen. Ja mitä nyt sitten tähän postipalveluun muuta kuuluu, niin sitten on tämä SMTP-palvelu, eli mitä otetaan vastaan ja lähetetään ulospäin, ja siihen liittyvät antivirukset ja antispämmit. Ja sitten kaikki nojaa tällä hetkellä sitten tietokantoihin, joita meillä on sitten asennettu meidän Dovecotin ja Open Exchangein käyttöön. Ja tuossa on niin kuin tommoinen hyvin typistetty ja yksinkertainen kuva, että miten nuo komponentit asettuu. Että siellä on käytännössä nämä edustakoneet, eli mitkä näkyy maailmalle. Että on tämä Open Exchangein frontendi, sitten on sähköpostiin vastannut SMTP-palvelimet, Postfix-ohjelmisto, ja sitten on tämä itse Dovecot, joka tarjoaa sitten IMAPia. Ja käytännössä nämä on
sitten Azuressa käytetään nämä Dovecotin edustakoneet, Oxin frontendia, Postixit, niin ne on omia cloud-servisejään. Ja niiden takana on sitten useampi virtuaalipalvelin. Ja sitten on semmoisia, mitä ei näytetä ulospäin, niin siellä pyörii sitten virtuaaliverkoissa, Azure virtuaaliprivaattiverkoissa, niin aine virtuaalinen, no privaattiverkoissa, niin siellä on sitten tietokannat ja backendit ja sitten ylläpitoon hallintaan tarvittavia palvelimia muutama. Ja palvelimäärä tässä ei ole missään muodossa vastaa todellisuutta, mutta ideana tässä pilveen menemisessä on myös ollut se, että saadaan niin kuin elastisuutta ja skaalautuvuutta, että työaikaan me voidaan ajaa sieltä alas noita backend-palvelimia ja vastaavasti sitten ruuhka-aikaan nostaa niitä lisää ajoa, että ja maksutus kun menee minuuttipohjalla, niin se on selvää säästöä, kun ei yöllä ajeta täydellä kapasiteetilla. Ja sitten tämän normaalin, niin kuin tämän palveli-infran lisäksi on sitten se Azuren Object Storage, jossa siis kaikki sähköpostiviestit majailee. Sitten lyhyesti, miten myös tämän Azuren Object Storagea käytetään, niin meillä on siellä kahden tyyppisiä objekteja käytössä, eli itse sähköpostiviesti raakamuotoisena, niin se on yksi viesti on oma bloppinsa, Azuren blob-objektinsa, ja sitten on tähän Dovecotiin liittyviä indeksejä, jotka pitää sisällään, että minkä sortin dataa sieltä löytyy. Et käytännössä indeksit tekee sen, että kun kirjaudutaan sisään lukemaan postia, niin sieltä Object Storagesta haetaan vain ne indeksit. Ja indekseissä on tieto, mitä maileja siellä on, ja joitakin yleisimmin käytettyjä tietoja, mitä sähköpostilaimat hakee sähköposteista. Ja lisäksi siinä on linkki, että missä blobissa se viesti majailee. Joo, on hyvä. Niin, mä en tiedä, jos sopii kysyä, niin onko nuo indeksit, onko se niinku serialisoitavia, mitä ei ole jossain blobissa vai onko se niinku tablestoraisessa? Se on yksi binääri blobbi objekti, joka sisältää sitten useamman tiedoston. Niitä on Dovecotilla erilaisia indeksitiedostoja, joita käytetään myös niin kuin muiden backendien kanssa. Että on tämmöinen kompromissi tavallaan, miten nämä indeksit talletetaan Azureen, mutta samalla niin kuin, samalla säilytetään niin kuin yhteensopivuus kaikkiin muihin backendeihin. Se ei ole mitenkään Azure-spesifinen. Et koska tämä Object Storage backendi, mikä on kehitetty, niin sitä voi käyttää myös niin kuin Amazonin S3:ssa ja vaikka Dropboxissa. Sekin tuki on. Että. Ja tuossa on niin kuin tämmöinen ehkä enemmän kaaviokuva, miten toi tavallaan toimii toi Object Storage, että meillä tulee käyttäjä sisään noille direktoreille. Ja direktorit tietää, mille ne aina osoittaa sen sisään tulevan käyttäjän tietylle backendille. Että jos käyttäjällä tulee rinnakkaisia sessioita, ne kaikki ohjataan niin kuin samalle backendille, koska siellä tapahtuu mystiikkaa, joka pienentää latensseja, mitä aika useasti voi niin kuin Object Storagen käytössä tulla, jos ei olla niin kuin verkkotopologisesti lähellä, koska tätä Object Storagea voi käyttää myös niin kuin ihan normaalista oman firman konesalista käsin, että ei ole mitenkään vaadita, että itse palvelimet on myös Azuressa. Ja se, mitä siellä niin kuin käytännössä
tapahtuu, että siellä on se O-Box-backendi, joka hoitaa näiden mailibloppien tallettamista sinne objektorakeen. Ja sitten siellä on tämmöinen file-systeemi käse, eli jokaisella backendillä on pieni käse, johon haetaan aina nämä indeksit. Ja lisäksi, jos jo sulla on hidas yhteys Azureen, että jos sulla on vaikka useamman 100 millisekunnin latensseja, niin jos sinä avaat laatikon ja sinun postiklientti alkaa hakea viestejä ja siinä menee sitten 1000 viestin hakemisessa, niin sinä odotat siellä 10 sekuntia tai kauemminkin, niin se ei ole niin kuin hyvä. Että toi kaikki, mihin tässä niin kuin on tähdätty, että indeksit sisältää ne tiedot, esimerkiksi subjektit, lähettäjä, vastaanottaja, ja lisäksi nämä indeksit, mitä Dovecot käyttää, on sen verran älykkäitä, että se säätää itseään sen mukaan, mitä tietoja klientit hakee. Eli ne voi hakea, sähköpostihan voi hakea eri tietoja maileista, ja ne sitten indeksoidaan sitä myöten tulevaisuudessa, niin se vähän niin kuin nopeuttaa sitä. Niin. Ja sitten toi tuosta kässeestä sen verran, että tässä installaatiossa meillä ei ole ollut sitä käytössä. Eli kaikki mailit, mitä klientti lukee, ne tulee suoraan sieltä objektorakesta. Mutta sitten vastaavasti, jos käytetään niin kuin sitä lokaalia kässeä, eli ne haetaan sieltä objektorakesta, ne mailiobjektit talletetaan tavallaan sille backendin levyille niitä, niin te voit teoriassa pitää sinun lokaali kässeä niin isona, että kaikki sinun mailit mahtuu sinne, jolloin ainoastaan muutokset, mitä tapahtuu sille kyseiselle backendille, niin lähetetään takaisin sinne objektorakeen, jos sulla on hidas yhteys. Sitten vastaavasti tämä FS-käse, eli joka niin kuin, se on tavallaan niin kuin lokaali kopio käyttäjän maileista, niin kun puhutaan objektorakesta, jos sulla on joku Azureessa tätä ongelmaa ei ollut, mutta jossain muissa backendeissä, missä sulla on hajautettu objektorake, että sulla on vaikka parisataa objektorake-noodia siellä taustalla. Et kun siihen lisäät sinne, esimerkkinä sulle tulee maili, Dovecot ottaa sen vastaan. Se indeksoi sen mailin ja lähettää sen sinne objektorakeen. Sitten hyvin, jos sanotaan sekunnin sisään, tulee sitten käyttäjältä pyyntö lukea tämä maili, niin jos sieltä objektorakesta ei sitä, jos ei se ole replikoitunut siellä objektorake-ympäristössä vielä kaikille noodeille ja se kysely ohjautuu sitten semmoiselle noodille, missä sitä mailia on, niin siitä tulee virhetilanne. Niin tämä FS-kässe myös niin kuin auttaa tähän, että se juuri tullut viesti, niin se löytyy sen saman backendin lokaalikässeestä. Että se on semmoinen, millä vähän niin kuin kierretään näitä replikointiviiveitä. Ja sitten jää vielä toi mail prefetsi, että käyttäjä alkaa lukemaan maileja, niin sillä taustalla sitten luetaan pikkusen puskuriin aina sieltä niitä maileja eteenpäin. Että tämä kaikki niin kuin vähentää sitä latenssia, mitä siellä löytyy. Nämä on aika tämmöisiä detailijuttuja, mutta nämä on niin kuin niitä asioita, mitkä oleellisesti liittyy tuohon, että miksi me tehdään tätä postipalvelua Azureen ja hyödynnetään Azureen resursseja. Ja sitten niin kuin Azuresta yleensäkin, niin palvelujen mitoitus ei niin kuin poikkea perinteisestä, että se tarvitsee saman määrän seepuja ja muistia, mitä muutenkin. Ja sitten
sanotaan, että jos verrataan tämmöiseen virtualisointiin, minkä sieltä teet vaikka VMware:lla, jossa sulla on perinteinen infra käytössä, Azure on niin kuin huomattavasti dynaamisempi ympäristö, koska siellä ei ole niin kuin periaatteessa mitään niin kuin pysyvää välttämättä. Ja muutenkin siellä on niin kuin verkkoratkaisuissa on sellaisia asioita, mihin ei voi niin kuin vaikuttaa. Että se ei niin kuin perinteisten ohjelmistojen kanssa, siihen voi tulla semmoisia konflikteja, että miten tämän toteutat. Mutta se on myös skaalautuminen, elastisuus. Siellä saat sinne laitettua sitä kapasiteettia yllin kyllin ajoon tai sitten vastaavasti pienennettyä, että ei tarvitse turhasta maksaa. Plus, sinun ei tarvitse pitää sitä omaa infraa yllä. Ei tarvitse vetää kaapeleita eikä maksaa sähkölaskuja eikä muuta ikävää. Että ja Azuresta sitten noin niinku muuten, niin no, datacenttereitä ympäri maailman. Meillä on asiakkaita ympäri maailman. Ja sitten nämä palvelut voidaan pultata tietylle regionille pyöriväksi. Esimerkiksi meillä suomalainen asiakas vaatii, että ne on oltava EU:n alueella, eli että lainsäädännöllisesti data on täällä. Ja lisäksi tämä, jos miettii tämmöistä globaalia palvelua, nythän me puhutaan niin kuin yhden asiakkaan palvelusta, mutta jos on tämmöinen monikansallinen palvelu, missä olisi käyttöä ympäri maailman, niin sijoittamalla datacenttereihin näitä servisen palasia, mitä me ollaan pystytetty, niin saadaan aina se palvelu lähemmäksi asiakasta. Että se on ihan vielä tulevaisuusjuttu. Niin, se on sitten niin kuin minä en osaa siihen sanoa, että ne menee sitten niin monimutkaiseksi, että kuka käsittelee mitäkin, että kyllähän niin kuin Microsoft on luvannut kaikkia näistä justiin liittyen näihin yksityisyyden suoja ja tietosuoja ja mitä luovutetaan NSA:lle, että Euroopan data on Euroopan dataa ja niihin ei pitäisi olla muilla asiaa, mutta eihän näistä nyt koskaan nyt sitten tiedä, että luottamusta täytyy olla. Joo, ennen kuin minä menen niihin huonoihin puoliin tai ongelmiin, niin hyviä puolia on, että niin resursseja Azuressa tuntuu olevan oikein mukavasti. Että tuossa tehtiin migraatiota vanhasta järjestelmästä, niin sieltä tuli niin kuin 250 megabittiä sekunnissa yhdelle instanssille dataa niin kuin verkon yli, että harvinaisen vikkelästi, että eli kuitenkin toistakymmentä teraa siirrettävänä dataa, että liikennettä on. Mutta sitten justiin tuossa tähän liikennemääriin ja kaistanleveyksiin liittyen, niin siinäkin tuli, että kun teillä on eri kokoisia noita virtuaalipalvelin instansseja Azuressa, niin oli vähän niin kuin metsästämistä, että mitkä arvot tai mitkä rajat minkäkin kokoisella palvelimella aina on, että yhdestä paikasta löytyy, että paljon siellä saa IOPSia ja datalevyjä kiinni tietyn kokoiseen instanssiin ja toisessa taas sitten löytyy, että minkä verran sinulla oikeasti sitten sitä IO-kaistaa käytössä, koska sen saman putken läpi menee myös se Object Store-liikenne, että se oli silloin ihan merkittävä meille, että mutta semmoiset huiput oli, että 350 megabittiä sekunnissa sisä- ja ulos samaan aikaan, niin
se on niinku riittävä yhdelle backendille. Ja meillä on niitä siellä useampia. Sitten Azure, noin muuten, se on aika yksinkertainen. Siis se web-liittymä on simppeli. Se palveluportfolio on niinku aika yksinkertainen, että siellä ei ole hirveästi semmoista säädettävää namiskuukkelia. Se varmaan on usealle semmoinen aika helppo tapa siirtyä pilvipalveluihin. Sillä on myös niin kun sit kääntöpuolensa, että mitä meilläkin huomattiin, niin tietyt asiat on vaiheessa, ehkä ne siitä sitten ajan myötä paranee, onhan tämä kuitenkin vielä suhteellisen tuore juttu tämä Azure ja kehitystä kuitenkin on koko ajan. Ja mitä sitten voi sanoa muuta kehua, että se Microsoftin supportti on ollut yllättävän hyvä, vaikka välillä oli, että sieltä Intiasta jostain vastasivat, että mitäköhän tästä tulee, mutta kaikki meni oikein näppärästi. Että. Ja henkilökohtainen mielipide vuosien saatosta Microsoftista on vähän parantunut, että ei ole enää niin mustavalkoista tämä elämä, että paljon löytyy yhteisiä intressejä asioista. Että. Joo. Mutta vähän niin kuin sitten tuosta sanotaan, että kun pystytään tuommoinen useamman kymmenen palvelimen ympäristö Azureen, joka pitäisi sitten skaalautua ylöspäin ja alaspäin, ja sitten siinä tulee justiin kysymykseen nämä, mistä sinä asennat käyttislevyt, käytät siellä Azuren valmiita levyimageja, missä on niin kuin kaikki agentit ja todennäköisesti kerneliversiot ajantasalla, vai teetkö siihen oman ja kustomoit niitä sitten oman käyttöön sopivaksi, että se on ihan miten sit tykkää. Me ollaan päädytty käyttämään niitä valmiita levyimageja ja sitten erilaisilla työkaluilla vaan konfataan ne automaattisesti roolinsa mukaisiin konfigurointeihin, että me ei tarvitse niin kuin siitä, että otetaan serveripakasta ja käyttispakasta ja sitten lyödään muutokset sinne jälkeenpäin, että ei tarvitse niitä levyimakejakaan sitten siirrellä edestakaisin. Että tuohon niin kuin noin, no Azuressa on, mitä nyt sitten niinku työkaluja me ollaan käytetty, niin se on se Azuren command line -työkalu, mikä toimii Linuxissa ja Macissa. Ja se on, sitten on se itse Azuren REST API, mistä löytyy sitten kaikki. Ja palvelimien niinku konfigurointi on niinku hyviä vaihtoehtoja, on Puppetti, Jeffi ja mielenkiintoisimpana nyt niinku tässä tullut viime aikoina toi Salt Stack, että sieltä löytyy kaikkia, millä voi tavallaan tämä palvelimien orkestrointia hoitaa jo, että kuormittuneet imaget voi käynnistellä uusia ja, tai raportoida asioista ja sinne tehdä erilaisia triggereitä. Ja sitten kun on justiin tästä dynaamisuudesta johtuen, siellä voi asiat muuttua tai niihin ei voi ennalta vaikuttaa, esimerkiksi IP-osoitteisiin, mitä uudet instanssit saa, niin sitten näillä erilaisilla automaatiotyökaluilla sitten saadaan niitäkin vähän paremmin laitettua. Sitten oleellisimpana on varmaan niin kuin itse sit niiden resurssien valvonta, että näet jotain tietoa sieltä Azuren web-sivulta, mutta se on lähinnä sen CPUta ja tämmöistä verkkokäppyrää, että sitten me halutaan monitoroida itse applikaatioiden toimintaa, niin sitten me ollaan käytetty tuommoista Zappixia, joka pulttaantuu pienellä koodaamisella mihin vaan, että. Joo, nyt tulee sitten nämä ikävät puolet, eli haasteita, mitä meillä on. Eli dynaamiset osoitteet. Okei, sinulla voi se cloud service -osoite, no se on sanottu, että se pysyy ylhäällä niin kauan, kun sinulla on toi se cloud service pyörimässä, että siellä on yksikin kone pyörimässä, mutta
tiedätkö sitten, onko ne, voiko siihen luottaa? Että siellähän on se cloud-appiosoite ulkopuolelta käytettävissä, mikä aina vaihtuu kyllä, jos IP-osoite vaihtuu, mutta se on sitten, että jos avataan jostain muualta päin IP-pohjaisia sääntöjä, vaikka jonkin firman tietokantaan tai vastaavaan, niin täytyy vaan niin kuin huomioida, että jos se IP vaihtuu, niin siitä pitää jotenkin huomata se ja tehdä muutokset muualla. Ei ole vielä tapahtunut, mutta se on niin kuin, jos käyttää niitä Azuren ACL:ia suuntaan toiseen tai sitten jossain Azuren ulkopuolella IP-kohtaisia rajoituksia, niin avaa pitää mielessä, että niitä on. Sitten toinen liittyy tähän nimipalveluihin, eli sinulla on virtuaaliverkkoja siellä sisällä, että sinulla on backendejä ja frontendejä ja eri kerroksia. Niillä on Azure arponut jostain, Azure DHCPstä tulee niille privaattiosoitteet, kymppiverkoista jotain, mutta ne palvelimet ei vielä tunne toisiaan ollenkaan. Ja me päädyttiin sitten, että jotta me voidaan siellä privaattiverkoissa keskustella suoraan, niin meillä on sitten siellä oma sisäinen nimipalvelimia, joihin jokainen serveri päivittää sen kulloisenkin privaattiosoitteensa omaan privaattizoneen. Ja se tehdään aina. Periaatteessa on sanottu, että ne DHCP-liisit, mitä sieltä tulee niille privaattikoneille, eikö se sanoille virtuaalikoneille, on ikuisia. Että niissä on se lease-time aika pitkä, mutta ei sitä voi tietää, jos joku siellä säätää. Voi muulla tavoin opettaa koneet tuntemaan toisilleen. Tämä on ehkä oleellisin juttu meille, koska me halutaan lähettää sähköpostia ulospäin Azuresta. Se cloud service, IP, se on joku random osoite jostain. Sillä ei ole mitään reverse DNS:ää. Se ei näytä kovin niin kuin luotettavalta lähteeltä kaikkien roskapostisuodattimien kanssa. Ja tuossa kun me tein testiä, niin riippuen, että vähän, että miten arpa on, niin suosi, niin me sain sieltä sit osoitteen, joka löytyy mustilta listoilta ja muilta. Että se on niin kuin aika häviä yrittää siellä lähettää postia. Et siihen sitten päädyttiin, että meillä on sitten ulkopuolelta hommattu pelkästään niinku tommosia SMTP-releitä, jotka lähettää sitten Azuresta lähtevät viestit ulospäin. Et siihen on, musta olikohan joku firma SendGrid tai joku tämmöinen mainosteli Azureen liittyen palveluita, että me haluttiin se pitää omissa käsissä. Sitten toinen. Joo. Sitten toinen semmoinen haaste, mitä törmäsin tuossa Azuren load balanceri, eli cloud servicen takana, kun sulla on useampi virtuaalikone, niin siellä voit laittaa siihen load balanceointia päälle. Niin se on aika lyhyt, se on minuutin jälkeen Azure tappaa sieltä itlaavat TCP-yhteydet. Että jos sulla on softia, jotka keskustelee sen load balancerin läpi ja tykkää itlata esimerkiksi joku tietokantayhteys tai muu, niin sitten tarvii vaan säätää vähän serverin päästä tai klientin päästä, että se tiputtaa sen yhteyden ennen kuin Azure pätkäsee sen, koska sitten siinä tulee epämiellyttäviä yllätyksiä. Ja sitten toi round robini, koska se nyt on vaan, joka toinen yhteys menee useammalle noodille, niin sinun täytyy sitten jossain vaiheessa, jos sulla vaikka web-sessio osoittaa, menee load balancerin läpi, frontendin läpi, backendille, niin sinä haluat sen saman session sitten siltä käyttäjältä ohjata sille samalle backendille. Niin sinulla täytyy olla siihen joku mekanismi, että tuossa Oxissa siellä on keksi, jossa määritetään, jossa se backendi on määrittänyt keksin, että mikä backendi sitä hoitaa. Ja Dovecotissa taas on sitten nämä direktorit,
Eli ne on tavallaan, jos niitä on vaikka 4 konetta siinä, ne on ringissä. Ne vaihtaa tietoa, ne tietää, että kuka käyttäjä on ohjattu mihinkin backendiin. Eli jos sieltä vaikka yksi backendi kuolee, niin sitten direktori ohjaa sen uuteen toimivaan backendiin. Että siinä ei ole sen edustakerroksen jälkeen niin kuin enää sit kuormantasausta, vaan ne on suoria yhteyksiä niin kuin privaattiverkon läpi. Että se on ihan toimiva. Ja tuossa oli varmaan aika oleellisin juttu siitä. Sitten toinen on niinku tämmöinen, mikä aiheutti ehkä vielä enemmän päävaivaa. Et meillä on se Open Exchange, jossa on tietokantaklusteri, johon se luottaa aika kovasti. Vaikka meillä on käytössä niinku multimasteri, klusteri, johon pitäisi pystyä kirjoittamaan kaikille noodeille, niin se ei silti tykkää siitä. Ja siinä on vaatimus, jos sulla on vaikka 5 tietokantakonetta, niin yksi niistä on kirjoitushosti. Ja normaalisti on toteutettu, että sulla on joku Linux-klusteri tai kuormantasa, jossa on sitten heilahtava IP, joka sitten määrittää kirjoitushostiksi, ja luvut voidaan laittaa sitten round robinina, mutta mietin niin mitään järkevää tapaa keksinyt tuonne Azuren virtuaaliverkkoon saada semmoista heilahtavaa IP:tä, että mien sen privaattiverkon ulkopuolelta oikein saanut allokoitua epävirallisia osoitteita käyttöön, ja sitten vastaavasti ei voi sitä riskiä ottaa, että me ollaan siitä privaattiverkosta yhden IP-randomilla, jota me heilutan, että sitten kun Azure päättää jakaa sen IP:n jollekin uudelle backendille, niin osuu tuulettimeen. Mutta me ollaan sitten ratkaistu, koska on mahdollista muokata softaa toimimaan sitten vähän paremmin, niin että applikaatio tunnistaa vikatilanteet ja vaihtaa sitä kirjoittavaa hostia itsekseen, että se menee sitten ehkä helpommin sillain kuin Azurea muuttamalla. Mutta tuossa katoin vaan sitä Traffic Manageria, joka tarjoaa myös sitten, että kun tässä perusloadbalancerissa on vaan round robin, niin Azure Traffic Managerissa on myös tämä failover, eli sulla on aktiivi ja passiivi. Mutta siinä oli just, että siinä se viive on liian pitkä, että se huomaa, ja sitten siinä tulee se TNSn taintulivi 30 sekuntia, vai mikä se oli se lyhin aika. Tarkkaan, mutta se oli liian hidas meille. Sitten on multicasti broadcastien puute. Eli tuommoinen applikaatioklusteri löytää toisensa, niin ne ei tuossa toimi, mutta onneksi siellä sai staattisia määrityksiä laitettua, että se ratkaistiin sillä. Ja sitten tämä on ärsyttävä. Minulla ei ole mitään accessia sen virtuaalikoneen konsoliin. Se jymähtää bootissa johonkin, niin minä en näe, mihin se jymähtää. Et me voin alkaa leikkimään ja detachaa sen levyn sieltä ja ottaa sen levyn datalevyksi toiseen virtuaalikoneeseen ja sitten kurkkia sieltä, jos me keksin jonkun pian, miksei nouse ylös. Minulla kävi tälleen, että minä en löytänyt mitään vikaa, kaikki levyt oli kunnossa, mutta se johonkin vain jysähti päivityksen asentamisen jälkeen 1 node 4. Ja sitten justiin, että käytätkö aikaa siihen vai tuhoatko sen ja luot uuden, että jos huolehtii, että data on jossain muualla kuin siellä virtuaalikoneen levyllä, niin se on aika helppo ja nopea operaatio ympäristökunnassa. Sitten tuosta Azuren ylläpidosta ja hallinnoinnista, niin mitä nyt huomasin, mikä tästä Azuren komentorivityökalua, niin siellä just tämä virtuaalikoneen tietojen eksportti ja importti, niin sieltä tuli tuommoinen ihmeellinen, että se tekee JSONin siitä virtuaalikoneen tiedosta, joka on vähän puutteellinen, että me ei pysty sitä importtaa enää takaisin, että se pitää käsin muokkailla, että se on ehkä korjattu tai sitten jo. Ja sitten just tämä Azure CLI, PowerShell, REST, Web, kaikissa on vähän erilainen kokoelma ominaisuuksia, että teet yhtä sieltä ja toista täältä, ja PowerShellissä varmaan olisi ajantasaisin, mutta
se taitaa vaatia Windowsin. Ja sitten toi Prestin kautta voisi kaiken tehdä, mutta siinä on vähän tekemistä. Sitten on lyhyesti vielä nopeasti toiveet läpi. Käänteistimipalvelu, se olisi aika ehdoton. Staattiset julkiset IP-osoitteet voi taata, ettei ne vaihdu. Sitten virtuaalikoneisiin olisi kiva saada lisää niin kuin verkkointerfeissejä. Se helpottaa niin kuin tommos perinteisten palveluiden tuontia pilveen. Ja staattisia privaattiverkkoja, että ne voisi itse määritellä, mitä siellä ajaa. Ja sitten erilaisia kuormantasausmetodeja, niin kuin failoveria, sitten jotain sticky connectionia ja vastaavaa, mutta toisaalta siellä voit aika helposti palvelimet tai ohjelmistot sitten ehkä muokata toimii paremmin pilvessä. Sitten kakkonen on load balance, idle timeoutin säätö. Sille voi olla joku suurempi syy, miksi on noin lyhyt, jos on joku megalomaaninen load balancer, jossa on satoja miljoonia sessioita, niin sieltä voi täyttää taulut muuten. Sitten sisäiset kuormantasajat olisi näppäriä, ei pakollisia, mutta kaikki on niin kuin tässä miettinyt, että olisi kivoja ja mitä on muualla nähnyt. Sitten tämä multicast broadcasti, konsoliaksessi, siinä. Nyt saa kysyä tai lähteä syömään. Vai oliko tauko?